sanokaa sitten, että jos te kertoisitte kavereille, niin miksi tänne leirille kannattaisi tulla? No, täällä on hyvä kenttä pelata jalkapalloa ja kaikkia muita lajeja. Ja jos ne tykkää, niin voi oppia poppuina, mutta mä en siitä oikein tykkää. Joo, ja sit sano vaan. Mä ehdottaisin, että täällä on nämä yksipyöräiset ja kepit. Mun mielestä tänne ehkä kannattaa sen takia tulla, kun täältä saa aika paljon kavereita tässä, kun jos pidetään jotain yhteisharjoituksia tai tässä vapaa-ajalla. Joo, niin kuin mä sain Peetterin täällä leirillä. Joo. Ja sitten on noihin muihinkin ohjaajiin tullut vähän tutustuttua. Ja sitten täällä on uima. Joo, se on kanssa hyvä. Täällä on hyvää ruokaa, ettei ole mitään semmoista koulumessuja, vaan ihan semmoista kunnollista. Välillä treeneissä menee jalat niin kipeäksi, että voisi alkaa nukahtaa. Saa valita oman semmoisen lajin, mistä tykkää tai mitä ei ole kokeillut vielä, niin täällä pystyy koittamaan. Ja sitten tuo urheilukoulu on myös semmoinen, että siinä ne lähtee kokeilemaan erilaisia lajeja tonne, että ne käy aina yhdellä tunnilla käy vaikka tennistä ja seuraavalla tunnilla ne menee vaikka jalkapalloa pelaamaan. Niin, että jos ei ole ihan varma siitä lajista, niin silloin vaan urheilukoulu ja saa kokeilla vähän kaikenlaista. Niin tosiaan täällä on tänä vuonna niitä on 11 niitä lajikouluja, joissa on eri lajeja, ja sitten on taas urheilukouluja. Niitä on 12 kappaletta ja niissä kokeillaan kaikkia eri lajeja. Tai kaikkia aika monia eri lajeja, kaikenlaista. Niin, mutta onhan täällä myös se, mikä se ryhmän nimi on, Yleisurheilu. siinä kokeillaan kaikkea sellaista urheilua. Keihää, heittoa, pituushyppyä. They said you wouldn't make it so far, and ever since they said it, it's been hard. But never mind the night you had to cry, 'cause you had never let it go inside. Kiitoksia. Vielä kerran aplodit. Hyvä.